Ovat näyttää olevan porukalla työhalut. Joo. Monilla miehistä meni koko talvi työttömänä. Mutta ei koko viime talvena aloittanut yhtään omaa työmaata, kun valtuuston puheenjohtaja Jänikki ja rakennusmestari Kainulainen väitti, ettei kunnalla ole rahaa. Jaha. Mentiin sitten valtuustona Helsinkiin ja loppujen lopuksi saatiin tää siltatyömaa alulle. Valtion rahoilla. Kovasti näyttää Kainulaista kiinnostavan tämä sillan rakentaminen. Joo. Jokaisella työmaalla taitaa olla omat ongelmansa. Kunhan vaan ei putoaisi Tappojokeen. No. Ei se vain minua haittaisi. Tahallaan järjestitte sellaisen tellingin, jota putosin jokeen. Ei ollut tahallinen teko. Työmaalla usein sattuu vahinkoja, kun paikalle tulee ulkopuolista. Joo. Ensimmäisenä päivänä siellä vaan maattiin ja paistettiin makkaraa ja nyt siellä touhutaan kuule niin kova